moi. Tällä kertaa mulla on kaksi asiaa. Ensimmäinen on hyvin vakava, eli Välimerellä nähtävä ihmissalakuljettajien julma peli, missä kymmenet, sadat, tuhannet ihmiset menettävät henkensä. Ja toinen aihe liittyy sitten kotimaan presidenttikysymykseen. Näinä päivinä EU:n maahanmuuttoministerit ovat olleet koolla ja miettineet ratkaisua Välimeren pakolaistilanteeseen. Nykytilanne on joka tapauksessa järjetön, vaarallinen ja ihmissalakuljettajien bisnestä tukeva. Kun nämä ihmiset joutuvat ihmissalakuljettajien julman pelin seurauksena veden varaan, ovat henkensä kaupalla tilanteessa, niin EU, Italian rajavartiosto, Frontex ja muut pelastavat heidät merestä. Ihmiset on pelastettava, mutta onko mitään järkeä siinä, että me, EU, autamme ihmissalakuljettajia, pidämme yllä heidän bisnestään sillä, että pelastamisen jälkeen viemme ihmiset siihen määränpäähän, mihin he ovat toivoneet ja mistä ovat maksaneet, eli Eurooppaan. Me siis autamme ihmissalakuljettajia täydentämällä heidän työnsä. Me ylläpidämme heidän kannattavaa bisnestä. Kuten sanoin, tässä ei ole mitään järkeä. Minulla on ratkaisu. Euroopan on pelastettava nämä ihmiset mereltä, mutta sen pelastamisen jälkeen heitä ei pitäisi viedä edelleen Eurooppaan. Heidät pitäisi palauttaa Pohjois-Afrikkaan, esimerkiksi Libyaan, tai jos ei se ole mahdollista, Tunisiaan, Marokkoon perustettavalle pakolaisleirille, jota EU yhdessä YK:n UNHCR:n kanssa pyörittäisi. Tässä pakolaisleirissä sitten käytäisiin läpi näiden ihmisten tarve kansainväliselle suojelulle aivan samalla tavoin kuin tänäkin päivänä Suomi esimerkiksi ottaa myös pakolaisleiriltä niin sanottuja kiintiöpakolaisia. Näin kun toimittaisiin, ihmissalakuljettajien bisnekseltä putoaisi pohja. Kuka uhmaisi kuolemaa, maksaisi omaisuutensa siitä, että pääsee ihmissalakuljettajien kyytiin, kun kyyti kuitenkin päätyy takaisin Afrikkaan. Näin on EU nyt toimittava, eikä annettava jatkuvaa tukeaan näille todella ihmishengistä piittaamattomille ihmissalakuljettajille. Ja sitten lopuksi siihen toiseen aiheeseen. Demareilla on todellinen tuska presidenttiehdokkaan löytämisessä, mutta siitä ei kannata meidän muiden lainkaan ilkkua, sillä muistan, minkälainen ongelma meillä kokoomuksessa oli saman kysymyksen kanssa vuoden 2000 presidentinvaaleissa. Nyt kun demarit etsivät nimeä, niin minulla olisi ehdottaa heille hyvä uusi nimi. Nimittäin hän olisi nainen, hän olisi nuori, hän olisi pätevä ja hän on tänään perjantaina aloittanut eduskunnassa kansanedustajana, eli Pilvitorsti. Siinä olisi ihan oikeasti demareille presidenttiehdokas, joka kiinnostaisi laajempia piirejä kuin niitä, jotka jo viimeiset 50 vuotta ovat sosiaalidemokraattista puoluetta äänestäneet. Eli tämä sinne harkintaan ja teille kaikille muille oikein aurinkoista viikonloppua. Tärkeitä puoluekokouksia on koolla, muun muassa RKP. Nähdään ensi viikolla. Moi!